Moi, mä olen Heikki Setelä ja ekologian alan professori ja minä saan elantoni tutkimalla maaperän höntiäisiä, niiden biologista monimuotoisuutta, niiden toimintaa ja vallankin niitä ekosysteemipalveluita, joita maaperän eliöstö meille ihmisille tarjoaa. Hei, mä oon Maarit Mäkelä, keramiikkataiteilija ja professori. Ja mä tutkin taiteen ja muotoilun ja tutkimuksen välisiä kytköksiä. Mä oon ymmärtänyt, Heikki, että mulla on kummatkin tämmösiä maaperän rakastajia. Niin, me tarvitaan molemmat saada innoituksemme tästä maaperästä. Ja mun mielestä olisi kaikille meille ihmisille tärkeää tietää, että maaperässä elää noin neljännes kaikesta sitä biologisesta monimuotoisuudesta, mitä meillä täällä maailmassa on. Ja samaten tässä kourallisessa maaperää elää enemmän eliöitä kuin koko maapallolla on ihmisiä. Ja jollei tässä meillä olisi maaperää ja sen runsasta biodiversia eliömaailmaa, niin me hukkuisimme jätteisiin. Maaperän eliöt hajottavat karikkeita ja muita ja vapauttavat ravinteita niin, että kasvit pystyisivät paremmin kasvamaan. Heikki, mitä sä maalaat? Niin, tämä on änkyrimato ja vallankin on yrittänyt tässä hahmotella kunttamatoa, joka minun mielestäni on Suomen tärkein eläin. Se on vähän niin kuin Sveitsin armeijan linkkuveitsi, sillä on kaikki herkut samassa paketissa. Jos tämä mato häviäisi, hajotustoiminta hiipuisi ja sitä vähemmän meillä olisi metsien tuotantoa, peltotuotantoa ja muuta puutarhatuotantoa. Me maalaan täällä tällaisia kupusieniä. Me maalaan niin kuin ryyti mantomukulaa. Sen takia, kun mä oon tällä hetkellä aika kiinnostunut näistä sienistä ja varsinkin tää laji on erittäin uhanalainen. Ja ite mä oon ollut keramiikkona, keramiikkouden myötä niin kun oppinut todellakin rakastamaan maata ja maa on mulle tosi tärkeä. Ja oikeastaan koko tän näyttelyn kaikki nämä teokset niin on sitten näitä uhanalaisia lajeja. Tiesitkö, että sienet ovat ehkä kaikkein merkityksellisempiä maaperän hajottajia? Niitä on biomassaltaan kaikkein eniten. Yhdessä ruokalusikallisessa on sienirihmastoa kilometrikaupalla. Ja ilman tätä sienirihmastoa niin meidän maaperässä hajotusyhteisöt eivät toimisi niin hyvin, ravinteet eivät kiertäisi niin hyvin, puut ja muut ruokakasvit eivät kasvaisi niin hyvin. On todellisesta megaluokan hajottajasta kyse, kun puhumme näistä sienistä. No, mielenkiintoista, että yleensä me ei kiinnitetä hirveästi näihin maaperän eliöihin huomiota, vaikka totuuden nimessä ilman niitä me ollaan tosi pulassa. Ja itse mä oon alkanut viime aikoina ymmärtää, kuinka me ollaan itse asiassa kaikki samaa yhteisöä. Kaikki kunttamadot ja kupusienet ja ihmiset ja muut, niin me ollaan kaikki maayhteisön jäseniä ja meillä on kaikilla siinä oma tärkeä rooli. Ja mielenkiintoista kyllä, että isot ja pienet, me ollaan kaikki yhtä arvokkaita. Ja se on ehkä se asia, mikä tällä hetkellä on tosi lähellä mun sydäntä, että me herättäisiin tähän ja ryhdyttäisiin pitämään tästä meidän omasta maayhteisöstä hyvää huolta. Joo, se on paitsi kaunis ajatus, niin se on myös totta. Useinhan me ajatellaan maaperää tai tätä maailmaa niin, että meillä on maan päällinen maailma ja maan alainen maailma erikseen, vaikka ne ovat vahvassa vuorovaikutuksessa keskenään. Ilman tätä interaktiota, vuorovaikutusta, niin meillä ei olisi sitä kaunista vihreää maapalloa, josta nautimme ravintoa sen kauneudesta ja me pääsemme nauttimaan, vaan se hajotuskoneisto siellä maaperässä on se ultimaattinen tekijä, joka pitää tämän maapallon toiminnan pyörimässä. Joo, mielenkiintoista, että jos me kaikki niin kuin tajuttaisiin tämä asia, niin osattaisikohan me pitää tästä maapallosta ja kaikista sen eliöistä parempaa huolta? Varmastikin ja juuri näin.